Pölö jotakin. Olemme saapuneet nyt tänne ensimmäiselle miittisuoralle eli Lapamado suora. Täällä on ihan hirviästi mopoja. Ne on kyllä aivan saatanan rumia. Tuossakin on tuo yksi detsi, tuota voi vähän kuvata. Kato tuossa. Ei kun käännän nyt. Tuossa tuo aivan. Se lähtee karkuun. Se on ihan hirviä. Vittu saatana. Aivan! Trigger fingers on my fucking throat. 5 demons rising out the crypt. I snuck me a fat line, never gave a fuck. Grew up by the mud, pull up then I pop the trunk. Grew up with the fucking robbers, always kept a mask on. Motherfuckers gon' die if we keep the mask off. Suicide when I ride, bitch. Scarecrow to walk the shadow. Mozart with no piano. Kill when I'm sleepy hollow. That mystic motherfucker that's addicted to prescriptions. Xanax for the panic, mental problems you get added. Multi-million own business, you just signed a deal, bruh. 3 years past, still broken, you ain't paid up. Dollars I ain't touched yet, burning for the fuck of it. Infamous lunatic, you just suck it. Cut the with the death wish, raised where the savage live. Straight out the death pit to keep alive the 666. Would be such a misfit. Hollywood, Babylon, can't resist it. Fuck a cop, bitch, I'm ducking up this pig. Se löi jotakin. Tänään mulla on hyvä moodi, mikä ei oo kiinni tuurist. En mä pelkää enää esteet, kun edessä ei ole enää muuri. Mä tarviin mun rahat, pistän kiinni mun hanat. Mä käyn ensin koulut, sit poltoon nää lavat. Tiimi on paras, mennään eteenpäin ja takana on vano. On nuori vielä ja omalla tiellä. Perusjäpä, sä voit sanomaan staraks, yeah. Let's go, tää tulee aina jatkuu, aina tulee next show. Olemalla oma itteni mä koitan menestyy. Saan hommat tehtyy, vaik välillä kameli eksyy, yeah. En mä halua enää itkeä, nyt on hyvä keli ja mä nautin. Kerää vaan omia pisteit, mun plääni on kaunis. Sulla on unelmia, mä lupaan sä saat ne. Liidät eteen, et kato enää sun taakse. Let's go, tää tulee.
Terveisiä sinne. Ai saatana. Terveisiä sinne. Oletko mäkin miittivideo? Terveisiä sinne kotiin. Heippa.